Moikka! Me on Rita Kouvolasta 18V. Mulla on kaksi kissaa. Ne on maatiaiskissoja ja niiden nimet on Nipsu ja Haisuli. Minun miesihänteeni on tumma ja tulinen ja urheilullinen. Haluaisin matkustaa Pariisiin, kun siellä on se Eiffel-torni ja muutenkin tosi nätti maa. Minussa on parasta ehdottomasti huulet ja rehellisyys. Jos minun pitäisi Kouvolassa antaa niin esittää joku paikka, niin se oli ehdottomasti Amarillo. Se on todella hieno paikka ja hyvä ravintola ja hyvä yökerho. Ihania jouluisia terveisiä kaikille lukijoille!